Kenenkäs harhanäkyjä nuo ovat? Hei, älkää menkö! Kuinka täällä voi olla lapsia? Kuulkaahan, kertokaa, oletteko te totta vai tarua? Keitä te olette? Minä kysyn, että keitä te olette? Olisitteko nyt kohteliaita ja vastaisitte? Emme me tiedä. Miten niin, ette tiedä? Me tupsahdimme tuolta taivaalta pienissä nyyteissä. Oli myrsky ja haikarat joutuivat sen kouriin. Osa pääsi läpi, mutta joltain putosi nyytti. Me olemme ne, jotka putosivat tänne. Muuta me emme itsestämme tiedä. Mutta missä teidän kotinne on? Tämä on meidän kotimme. Vaikka niin ei varmasti ollut tarkoitettu.